Kustakin myyntitapaamisesta jää talteen vain 5% dataa normaalissa tilanteessa, jossa CRM:ään täytetään tietokenttiä. Paljon arvokasta dataa jää saamatta talteen, kun sitä ei taltioida jollain muulla tavalla kuin luottamalla siihen, että myyjä kliksuttelee CRM:ssä tietokenttiä. Ja sen lisäksi, että se kestää kauan ja on todella turhauttavaa sille myyjälle, niin se ei myöskään tuota sitä täyttä kattavuutta siihen dataan, mitä sä tarvitset, jotta voidaan tehdä fiksuja strategisia päätöksiä. Revialen kaltainen työkalu auttaa sua tässä silleen, että se datan taltiointi ei ole riippuvainen ihmisestä. On tosi erikoista, että myynnissä se tilanne ylipäänsä on se, että datan taltiointi on riippuvaista ihmisissä. Se on kenties yksi ainoista funktioista liiketoiminnassa, missä asia on näin, mutta näin se kuitenkin on. Mutta onneksi on Revialen kaltaisia työkaluja, jotka korjaa sen, ja parhaimmillaan me saadaan datan kattavuus merkittävästi korkeammaksi. Ja yksikin meidän asiakas raportoi, että laadullisen datan määrä kasvoi 285% ihan ensimmäisten kuukausien Revialen käyttöönoton aikana. Tuu kokeileen, millaista taikuutta Revialen käyttö arjessa on.